Tunnetteko voimistuvanne? Se on selkeästikin meidän elämäkuntoon jumppiemme ansiota. Voimistumme joka päivä ja tänään se on 7.30 ja 30 sekuntia lankkuu. Mitenköhän sitä jaksaa? Eli tänään voimistutaan. Ja tehän tunnette joka päivä, kuinka teidän kivut vähenee ja elämä haluaa palaa pikkuhiljaa. Eli mitä me oltiin tehdä? 7.30, joo. 7.30. Eli lopetetaan 30 sekunnissa. Toivottavasti olette voinut hyvin ja jaksaneet kukoistaa. Nilkka on kipeä tuo vasen nilkka. Miksiköhän? Se on turvannut se jalka. Siinä on joku marssimurtuma 20 vuotta vanha. Oi, polttelee vähän vasen nilkkaa. Siinä on joku marssimurtuma 20 vuotta vanha. Mutta toivottavasti olette jaksaneet elää ja kukoistaa. Että laitetaan elämäkuntaan tänäänkin. Niin kuin kaikkina aikaisempinakin päivinä. En tiedä geimaillaanko, mutta tehdään kuitenkin jumppaa ja lankkua ja sen sellaista, että voitais voida paremmin. Ai hitsi, Holistic Holy Order of Scientistilta oli tullut ihan sikahyvä uusi video. Kannattaa käydä katsomassa. Se on kyllä ASMR. Mestari tiedemies. No niin, tästä lähtee itse kun polttelevi vasenta nilkka. Varmaan kuin 20 vuotta vanha marssimurtumas. Ristiriitasta miten kivut lisääntyy, mutta kunto kai kehittyy kanssa. Hitto, mulla alkoi heti hiki päästä. Olisi pitänyt olla, no hikipyyhe on tossa sitten. Sitä voi ottaa käyttöön 6 minuutin kuluttua. Elämähän tässä kukoista. Ja en ole laittanut mitään rasvaa. Joskus tää on suorassa ja joskus tää vinossa on. Joskus se narisee, joskus ei. Ei ole mitään. Ei huoltotoimenpiteitä tehty cross-trainerille. Onneksi se polte vähenee tässä jumpan aikana, vasemman nilkan. No, turvonneisuus ei vähene, mutta polte vähenee. Nyt on mahtava sadekausi tulos. Tämä ainakin 10 päivän ennuste näytti olevan semmoista 20. Olisi kiva mennä. Joku päivä taas metsään, mutta mä en tiedä milloin mä palaudun tarpeeksi, että mulla olisi voimia kukoistamiseen. Muistetaan pitää lujaa ote mustista tangoista. Näyttäisi siltä, että 4 minuuttia vielä jumppaa jäljellä. Sitten päästään hikipyyhkeelle. Pidetään lujaa ote mustista tammoista. Hitsi mikä tarve päästä pyyhkimään hikiä kuohon.
0,9 kilometriä edetty mallinnuksien mukaan. Kaksi ja puoli minuuttia jäljellä. 1,1 kilometriä edetty. Kämppäkin on siivottu ja olen valmis ottamaan vastaan päivän ruoka-annoksen. Ruispalaa tai täysivä leipää kananmunalla ja vähän riisiä, makkarakastiketta ja salaattia. Kalanmaksalykapseli ja monivitamiinipurkki. Omppukin pitäisi laittaa jälkiruoksi, mutta en tiedä jaksanko. Viki valuu valtoimenaan jo. 2 minuuttia treeniaikaa. Viki valuu valtoimenaan jo. Yllättävän rankka. Ja mä tiiin. Muistetaan jahdata unelmia. Viimeiset 35 sekuntia. Viisitoista sekuntia. Kahdeksan. 5. Joo, hikipyyhettä tässä. Hikipyyhettähän tässä tarvittiinkin. Sitten ei muuta kuin puntit käteen ja ruvetaan elämään ja kukoistamaan. Muistakaa tekin voida paremmin. Tämä eka kuukausi on vaan tämmöistä kuntoelämään opettelua. Taas. Saadaan sitä päivittäistä rutiinia ja voimaa takaisin. Sitten muistetaan syödä hyvin. Riisiä ja makkaraa ja ruisleipää. Tällaista kuntoilemaan opettelua. Päivittäiseen hyvinvointiin tähdätään. 20, 19, 18, 17, 16, 15,
14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Onpas raskasta tänään. Tänään saattaa sattua Juhaa leukaan tää kuntoilu. Ei meinaa jaksa. Hiki valuu. Muistakaa tekin jumpata tänään tosiaan. Että tehdään vähän vielä kripsutinta ja sit katsotaan olisiko plankin aika. Olisikohan plankissa virtaa? Onko siis, anteeksi, onko se buutattu? On se buutattu. Päästään viimeiseen jumppaliikkeeseen. On se buutattu. Toivottavasti ei satu liian paljon. Tai no, silloinhan me tietää, että me ollaan elossa. Peaches, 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 I love you. Peaches, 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 peaches. Huhhuh. Toivottavasti teillä on hyvä jumppameininki siellä. Nyt lähtee 30 sekunnin plankki. Kiitos kaikille, että katselit. Toivottavasti on kaikki ollut muistanut juoda vettä. Vesi on nyt kyllä ensiarvoisen tärkeää, joten ei muuta kuin voimia kaikille uuteen päivään. Ja palataan tosta taas asiaan jossain muodossa jonain kesäpäivänä. Kiitos tsempeistä ja tsemppiä myös minulta teille ja moi moi.